Moi! Ja tässä videossa ratsastetaan taas tähellä, mutta ensi videon ehkä Kropsulla tai sit Ponien My Day. Ja tähtiä on sellainen ristikkoponi, pikkuveijari, pukkiponi, mutta pääsee pystyt ja osaa myös koulua jopa. Kropsuhan on mun kouluheppa, mutta pääsee myös jotain 60, 50, 70 testeitä. Mutta juu, nyt voi ottaa vähän ravia. Tähti joskus vaikea saa ravaan tai laukkaa varsinkin. Wow, tähti. Wow. Ja nyt voitaisiin ottaa vielä yhdesti ravia ja sit laukataan pari kertaa ennen kuin mennään kentälle. Tässä on pikku kimalainen. Nyt otin ohjat aika tiukalle, koska mä en halua tippua laukassa varsinkaan. Ja yhdellä tunnilla mä tipuin siis 5 kertaa täheltä. Kropsulta mä oon tippunut vain joku 3, mutta täheltä varmaan 1,000,000. Mut otetaan siis laukkaa. Eka otetaan ravaan. Ja tässä kohdassa vaan se ottaakin YK kiitolaukka lähen, että varmaan on lentämässä tänään aika monesti. Wow, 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 wow. Tähti! Miten mä pääsen selkään, kun sä oot joku säkä 1,40 m? Oota. Hop. Hyvä. Hieno. Et enää tiputa sitten, ainakaan pukissa. Ja mutta nähdään kentällä. Ja me ollaan tässä ihan kentän vieressä maastossa, että mä niinku näen jo yhden sellaisen 50 sentin esteen. Ja nyt mennään siis kaikki esteet. Eli täällä on tää, tätä voidaan nostaa jos mä haluan. Tai jos poni jaksaa. Mitä vitsiä sä oot tehnyt? Aina sä teet tälleen. Yrititkö sä tiputtaa mut senkin pukkiponi? Joo, mut sit tää on tämä tuttu este mun ekosta videosta. Ja sit täällä on tämä. En nyt jaksanut laittaa kaletteja, koska ne jää kyllä huomiseen ja huomenna kuumeten. Mutta otetaan nyt vähän laukkaa kentälle ja ravia. Ja sitten voidaan tulla esteet. Elikkä wow. No niin, eli nyt testaan tulla tää 50 sentin. Sitten tullaan vaikka toi 60 sentin ja sitten varmaan toi toinen 60 sentin. Tai no varmaan 65 onkohan. Eli nyt mennään. Hieno. Wow. Brrr. Tähti. Sä et yleensä kieltele. Vaan pukittelet. No sentään en tippunut. Olin siihen varautunut. Tähti on siis pikkuveijari. Ja tää on siis varmaan joku lyhyt elokuva keppariversiosta. Tää voi olla vaikka tähen treeni. Tähen iltatreeni siis. Mut nyt mennään koko rata ja mennään eka toi 50. Juu, sitten tuolta. Sitten tämä. Ja eka mennään ravissa ja sitten aletaan laukkaa. Ja sitten nostaa esteet, kun ollaan päästy puhdas rata. Hyvä. Tähti. Wow, tuli vähän hidas hyppy. Hyvä. Ja brrr. Hieno. Hyvä tyttö. Sitten nostaa rata 50, 60, 70. Koska nyt tätähän ei saa isommaksi. Tätä voidaan nostaa vaikka 70. Noin, eli tää isoin korko on metri. Juu. Sitten täällä on tää 50 sentin este. Ja täällä on 60 sentin, mutta nostan se nyt 70. Tässä. Tää on metri 10. Ja tähän tehdään varmaan metri, koska mä pääsen jo 92 vai jo 93. Joo. Tai no itse asiassa mä laitan tän 80, koska treeniä lisää. Ja kesällä meen kepparikisoihin. Meen 60 tai 70. Varmaan 70.
Mut se rata, koko rata 70. No ehkä ekat mun kisat 60 ja sit seuraavat 70. Vaikka mä pääsen kyllä jotain 85, mutta... No, mennään rata. Eli eka mennään tämä. Sitten tuo. Ja tämä. Eli, alright. N-Y-T. Hyvä. Hyvä. Wow. Noi tippu niinku tuulesta. Okei, no otetaan uusiksi, että te uskotte, että mä pääsen 80. Noin. Ja juu. Nyt mennään siis se 80. Ja mennään eka taas sama rata. Okei, laukka, ravi, laukka ja laukka. Hei, mennään ton rataan silleen sama rata, mut sitten ton esteen jälkeen tullaan tämä. Joo, ja sen jälkeen loppukäynnit ja ravit. Alright. Taas oli toi tuuli oikeesti. Ette kohta usko. Eiku ei siis tippunut, mun jalka kolahti silleen. Mut se näköjään jäi siihen. Jatkuu silleen. Wow. Joo, mut tää video taisi olla tässä, joten moikka!